Ollaanko me valmiita juhlimaan? Näin, erinomaista. Tältä sen pitääkin kuulostaa. Eli Kansalaistorilla ollaan todellakin valmiina. Tervetuloa myös kaikki siellä kotisohvilla, naapureiden sohvilla tai kenties ihan ventovieraidenkin sohvilla. Sekin on tänä iltana sallittua. Sekin muun muassa on tänä iltana sallittu. Ja tätä hetkeä on todella odotettu ja reilun tunnin kuluttua päästään sanomaan kaikki yhdessä vuodelle 2025. Arrivederci! Ja vuodelle 2026 bienvenue, eli suomeksi eipä se yhtään haittaisi, jos olisit edes hieman seesteisempi kuin tämä sun edeltäjäsi. H-hetki, se lähestyy kovaa vauhtia, mutta sitä ennen me päästään nauttimaan aivan uskomattomasta musiikkikattauksesta. Kansajuhlijat, hyvä kansalaistorijat, kaikki siellä kotona. Hetki on koittanut, kyllä. Lämpömittari hehkuu punaisena ja aivan tuota pikaa se saavuttaa tuon maagisen luvun. 2026. Ollaanko me valmiita? Ennen kuin me lasketaan uusi tuleva vuosi käyntiin, niin me halutaan kiittää kaikkia tän illan upeita esiintyjiä ja artisteja. Kyllä, kiitos Ares, kiitos Eerika Viikman, takkai! Meni ihan itse keikkakaaren. Ja kiitos ennen kaikkea teille kaikille siellä kotikatsomossa, jotka olette mukana tässä tunnelmassa, juuri niin kotona, naapurilla tai jossain muualla. Ja ennen kaikkea kiitos kaikki täällä Kansalaistorilla. Pitäkää ääntä! Ja